No niin, hyvää joulua Midnight Botsi väelle. Ruvetaan suorittamaan jouluarvontaa Brawl Pass Plussa jaossa. Täältä löytyy klubi jengiläisten nimet. Painetaan muutama kerta suflea. Ei muuta kuin onnea. Ja katsotaan kuka voittaa. No niin, arvontalaut päälle ja let's go! Kiitokset herroille ja sitten mennään kylpyammeelle, jossa... Ja voittaja on Arnold. Onnea voittajalle. Hyvää joulua botteille. Moro.